Mä oon AlluYT2 ja tänään näytetään mun YouTube YT-studio siis. Ja joo. Ja. Yksi. Älkää ihmettelkö, miksi mä näytän tältä. Koska mä just kävin uimassa. 1 tunti silloin. 2 tuntia sitten. Ja joo. Nyt kerrotaan YT-studio, mutta tällä kanavalla. Mutta tää on mun mutta kerrotaan pääkanavasta. Tilaajat AlluYT1. Tää on 2. Eli ihan uusi. Julkaistu tänään uusi kanava. 1760 tilaajaa tällä hetkellä AlluYT-kanavalla. Ja 258 000 katselukertoi 28 päivän aikana. Ja tässä on. Ja joo. Katselutunteita on tullut yli 1000. Eli se on mun uusi ennätys. Ja se myöskin katselukerrosta. Ja joo. Aika paljon. Tää on. Sitten tilaajat 28 päivän aikana 885 tilaajaa. Ja joo. Ja kaikista niistä 102 tilaajaa on tullut yhdestä videosta. Ja sen nimiä puhutaan kiusaamisesta. Ja joo. Tässä 3. Puhutaan kiusaamisesta. Mihin pääsen? Minkä tein seuraavaksi? Sellaisia, jotka on saanut 3 eniten tilaajaa. 1 oli se puhutaan kiusaamisesta. Ja joo. 2023 tuli 281 tilaajaa. 2 kokonaan. Ja 2024 on tullut 1425. Ja tammikuussa meillä tuli 604 tilaajaa. Ja helmikuussa me ollaan saatu noin 253% enemmän kuin tammikuussa. Ja joo. Sitten vielä sisältö. Näin moni katsoi omalla valinnalla viimeiset 28 päivän aikana. Siis mä voin laittaa sen koko ajalta. Noin teitä on katsottu 42,6%. Poispyhä katsettu. Siis poispyykäitty 57,4%. Aika iso ero. Joo. Sitten. Joo. Tää on mun mielestä vähän hassu juttu, jos mä löydän tän. White. Eli oota. Uudet katsojat on tullut source-videoista 54 000,6. Niin. Ja sitten. Ja. Sitten palaavat katsojat videoissa 211 ja source-videoissa on tullut palaavia katsojia 39 000,8. Aika paljon. Ja sitten seuraava.
tilaajat. Source-videoista on tullut melkein 900, 897. Ja joo, videoissa on tullut 2. Niinku miten? Niinku miten? Vähän on hassua. Aika hassua. Ja joo. Yleisö. Tää ollaan jo tehty. Ikä. Kaikis eniten vanhimmat kattoo, joka on ikä vain. Ja koko ajan. Eniten mun kanavaa katsoo 18–24-vuotiaat. Ja tää on mun mielestä vähän hassu juttu. 2,1% kattoo yli 65-vuotiaita. Miten? Miten oikeesti? Oikeesti. Tää ei oo valetta. Katsokaa vaikka. Ja joo. Kaikissa tässä 13–17 ikä on kattonut 14,2%. 18–24-vuotiaat kattoo 30,4%. Ja sitten 25–34-vuotiaat kattoo 14% tasan. Ja 35–44-vuotiaat kattoo 27,2%. 45–54 kattoo tasan 10%. 55–64-vuotiaat kattoo 2,2%. Ja sitten yli 65-vuotiaat kattoo 2,1%. Ja kaikki. Sitten sukupuoli. Noin 2 kokoajalta. Kaikissa eniten mun kanava on kattonut naiset. Naiset on kattonut 53,4%. Ja noin 46,6% on kattonut miehet. Tää on aika hassua. No ei oo hassua. Maantiede. Ootko valmiina? Maantiede. Oppia. No ei, tää on mikä oppitunti. Koko ajalta. – 0,2%. Ranska, Indonesia, Belgia, Kreikka, Meksiko. 0,3%, jotka maat kattoo, on Yhdysvallat, Stekki. 0,5% kattoo Ruotsi. 0,6% kattaa Alankomaat. Ja tasan 90% meidän kotimaamme Suomi. Mä haluaisin, että Suomesta ketä katsoo kaikissa eniten mun kanavaa, eikö siis on katsoja. Kaikissa eniten katsojia on mistä kaupungista, mutta täällä ei oo.
Ja joo. Koko ajalta muut kuin tilaaja on 93%, siis tasan. Ja tasan 7% on tilannut mun kanavan. Just. Ja joo, jos sä et ole vielä tilannut mun kanavaa, ei tätä siis kanavaa, tai kyllä te voitte tilata tämän kanavan, niin tilatkaa mun kanava, se on Allu-YT, tää on Allu-YT 2. Ja se vaihtuu ihan pian. Ja se vaihtuu noin 10, siis ei kun 2145 ja myöskin. Tilatkaa kanava ja tykätkää videosta ja kommentoikaa mitä seuraavaksi. Ja se olisi. Heippa!